Se on herpestä. Hyvää iltaa, kansalaiset, meidän pörjäre. Täällä on aito R20 plussa. Energidrinkki, long life. Onkaan se vähän niin kuin toi Duracell pupu, Patrick Duracell, niin siinä oli muistaakseni long life. Uusi paljon täällä on kofeiiniä. Tää niasiiniäkin on 7 milligrammaa 100 millissä. Pantoteenihappoa 2 milliä ja B6-vitamiinia on 0,7 milligrammaa. Riboflaviinia on 0,61 milligrammaa ja B12-vitamiinia, mikä on hyvä tänne hermostolle. Tää 0,5 UG:tä. Ei vissi 20% päivän saanti suosituksesta. Joo, ja käytiin tuossa Hardcore Punk Bandin kanssa reeneissä, niin on tullut vähän huuettua tänä kivasti. Mut täällä ei vieläkään niinku tossa kofeiinia, mitä ihmettä, 0,03%. Aromia, niin korkea kofeiinipitoisuus 32 milliä 100 millilitrassa. Voi muodostaa luonnollista pohjasakkaa. Älä käytä alkoholin kanssa. No niin, ja kuinka paljon tätä saa niinku juua sitten niinku. McDonald's. No eihän täällä ei aika mun silmään niinku näy, kuinka paljon tätä voi juua, kuinka monta pulloa. Ei, miksi ette kerro? No ihan sama. Kofeiinia, tauriinia ja vitamiinia, tästä ainakin löytyy niinku kunnon energiajuomasta pitää löytyä. Nyt te varmaan tuumatte, mitä se luikku meinaa, rupee selostelemaan ihme pitoisuuksia, lopettako se hymme ja niinku tehkö, menkö suoraan arvioon. No, joka arvio on vähän erilainen. Tässä miellyttävä tuoksu. Mä en tiedä, tuleeko se tuosta tauriinista se. Mä luulen, että se on B-vitamiini ja tauriini, mikä tekee tämän miellyttävän tuoksun. Niin kuin tämä makukin on niin kuin hyvä. Hyvän hiilihapollinen juoma. Ei mikään liian makkee. Tää on niinku semmonen just toimiva. Tätä niinku viitti, tän voi vois vetää juoma vaikka yhdellä huikalla tän pullon. Tää on niinku hyvää perus energiajuomaa. Mä suosittelen. Mä sanon kyllä tälle niinku tää on niinku ihan. Tämä on ihan 4,5/5 tämä juoma. Mä en dikkaan tästä. Hyvää perusenergiajuomaa. Kerrohan, oletko maistanut tätä aito R20 plussaa? Olisiko ollut Tokmanilla vai mistä? Taisi olla Tokman, mistä mä oon tätä homman. Jollain videolla mä taisin tämän kertoa, mistä mä olen tämän hommannut. No, se oli tämmönen arvio. Ja on kyllä vähän värin takaa vähän semmoista niinku. No ehkä tässä tulee mieleen joku Sima vähän se. Tai Pommakki. Toista ei ole kuitenkaan niinku kuseen keltainen, vaan enemmän just joku semmoinen Pommakin värinen hieman. Joo. Ei mitään, minä toivotan oikein hyvää viikonloppua kaikille ja pistäkää kommenttia, mitä ajattelitte tehdä nämä viikonlopun aikana ja semmoista. Kaikkea hyvää. Se on See you later, alligators.